Toni Leinonen, ollaan nyt täällä Mestis-infossa, mikä tarkoittaa tietenkin sitä, että kausi on parin päivän päästä starttaamassa. Minkälaisilla fiiliksillä kauden alkuun? Tosi hyvät. Pari päivää tosiaan niin starttaa. Ei tässä niinku maltas odottaa, että pelit alkaa. Tässä on hyvät harkkapelit takana ja saa nähdä, että miten sitten kausi lähtee käyntiin. Mutta kyllä mulla on hyvä fiilis. Niin, jos vielä vähän tarkemmin palataan tuohon harjoituskauteen, niin siitä tuli 4 voittoa ja 2 tappioa. Minkälainen sun mielipide on muuten tuosta harjoituskaudesta? No hyvä, että parannettiin koko aika, peli peliltä mentiin eteenpäin. Että pitää aina nähdä se tuloksen taakse, että ne ei ole ne tärkeimmät välttämättä siinä, vaan että mennään kimpas eteenpäin. Ja kyllä mä näkisin, että me mentiin hyvin eteenpäin. Tuossa oli viimeiset harjoituspelit Tutoa ja Pelittoja vastaan ja ne on nyt sitten tässä ensimmäiset vastustajat ihan runkosarjaa aikanakin, niin siinä mielessä on varmaan helppo lähteä tuohon kauteen. No joo, vähän on tutut joukkueet siinä, että saatiin voitot niistä, mutta ettei se peli alkaa nollista taas, se kestää se 60 minuuttia, mutta tuohan se tietysti vähän helpompi sitten, kun tietää vastustajaa, tietää, että pystyy nujertamaan ne. Ootko asettanut itsellesi mitään henkilökohtaisia tavoitteita Mestiskaudelle 2015-2016? No totta kai jonkunnäköisiä tavoitteita pitää olla, mutta ei ole mitään sellaista konkreettista esimerkiksi pistetavoite tehty. Lähdetään peli kerralla pelaamaan ja yritetään viedä sitä peliä koko kauden mittaan eteenpäin ja saada paljon onnistumisia. Mutta joukkueena jos pärjähtäisi, niin sehän on se kaikista tärkein juttu.